meinaa pysyä. Noin. Hyvä. Sitten lähdetään hakemaan liiteristä puita. Saadaan pata tulille. No niin. Pataan kannattaa ottaa vähän tämmöstä pienempää puuta, niin se on aika matala se tulipesä, niin sinne ei mitään kauhean isoja mahdu. Katsotaan vielä. Nopeasti se jääpinnan tuohon tekee. No jää sitten odottamaan siihen. Taas vähän. Noin. Noin. Tässä on nyt aamupäivä rehkitty sillä lailla, että pitää päästä pesulle. Niin saadaan sitten lämmintä vettä tästä riittävästi, niin päästään sitten suihkuun. Jonkun verran tässä nyt pitää sitten odotella, että vesi lämpiää, mutta haetaan vähän lisää puita tuolta liiteristä, jos ei nyt ihan yhdellä pesällisellä noin paljon vettä sitten kerralla lämpene ihan kuumaksi. No niin, sieltä alkaa savu nousta. No niin, vesi taitaakin siinä kiehua jo ja kyllä kiehuu oikein kunnolla. Nyt ei muuta kuin otetaan vähän kuumaa vettä. Noin. Noin. Kansi kiinni. Ei muuta kuin suihkuu.
Se on tällaisessa ulkona suihkussa käymisessä muistettava käyttää sitten mielellään näitä biohajoavia pesuaineita, ettei tule turhaa kemikaalikuormitusta sitten tänne kauniiseen luontoon. Noin. Täällä onkin sitten tämmönen. Noin. Lantataan vähän vettä ja katsotaan, että no niin. Se on aika sopivaa. Tuolta otetaan no pari kylmää, niin se on sit siinä. Noin. Sitten laitetaan tässä on tällainen ihan perusmallin retkisuihku, ladattava. Ja tämän kanssa nyt olisi sitten tarkoitus tässä suihkutella. Kauniit on maisemat täällä meillä ja nyt ei sitten muuta kuin kylpytakki siihen sivuun vähäksi aikaa. Krokseja suosittelen käyttämään jalassa. Muuten jäätyy aika herkästi sitten jalat, varsinkin jos vähänkä. No niin, kyllä se lämmintä on. Noin. Vettäkin on ihan riittävästi. Tää on ihan mukavaa pimeällä iltasi tähtitaivaan alla tulla pihalle suihkuun. No niin, nyt alkaa silmälasit huurtumaan. Pitää ottaa silmälasit ja kamera pois, että voi pestä hiuksetkin oikein kunnolla.